Kiekossa Kalimo vastassa. Maps OK ja 2-0. Nyt pistetään läpi ja jostakin sitten kiekkoa pönttöön. 50 minuuttia. Takanurkalle jälleen tulee vähän keppiä. Sitten on Suomi Maaliassa irtokiekko verkkoon ja peli on jo 3-0. Ja 52. Kärpille rangaistuksen laittaa, mutta se on kolmas iskee pelin 4-0 ja se tuo sitten lisää protestoimisen aihetta.